Jumala näkee sinut juuri sellaisena kuin tällä hetkellä olet. Juuri siinä tilanteessa, jossa tällä hetkellä olet. Ja sen todellisen sinun siinä tilanteessa, sen kanssa hän haluaa olla tekemisissä. Ja mitä hän sanoo sinulle? Siinähän sinä olet. Olen odottanut sinua. Mitä sinulle ihan oikeasti kuuluu? Matteuksen evankeliumista. Menkää sisään kapeasta portista. Monet menevät leveästä portista ja leveää tietä, mutta se tie johtaa tuhoon. Miten kapea onkaan se portti ja miten kapeaksi tehty se tie, joka vie elämään? Vain harvat löytävät sen. Millaisia ajatuksia ja mielikuvia kuvaa kapeasta portista ja laveasta tiestä minussa herättää? Mitkä ovat minun elämäni kapea portti ja leveä tie? Mitä jos se kapea tie ei olekaan jossakin kaukana poissa, vaan jospa se onkin tämän leveän tien keskellä? Ajattelen, että sinä, Jeesus, istut tähän viereeni ja kerrot, millaisia jälkiä kapeasta tiestä ja leveästä tiestä sinä näet minun elämässäni. Koitan kuunnella tarkasti. Hyvä Jumala, ohjaa minut sille ahtaalle portille, joka vie.